yhtään tiedä on kyllä oikea suunta, mutta käydään aika täällä. Jos tää on sama paikka kuin se mistä me tultiin, niin tiedänpähän ainakin mistä tulta. Ei vittu, älä syö minua! Jaha. Päätti nyt perkele syödä minua. Okei, me en enää mene tota kautta, vittu me menen sieltä yläkautta sitä toista reittiä. Jos tää tänään pääsee ylös. Pääsee sentään. Hetkinen. Joo. No niin, sit varotaan satana, ettei tommonen homonaama vielä syö minun uudestaan. Au. Sami? No? Muistaaks ne isot skeleton möllit, ne bossit, ku tulee? Joo. No mä onnistuin tiputtaa yhden äsken laidalta. Ai joo. 500 soulia tuli. Niin se meni sinne hautaamaan vai? Joo. Pitääks sinne mennä sen ihmehemmon jälkeen vai? Mikä ihme hemmoja on? No, mulla on semmonen fiilis, että minne ei kuulus mennä tänne mossialueelle vielä. Mä en tiedä sinusta, mut mä ainakin menen tää, kun mä farmaan täällä. Aa. Minä oon vielä jäljessä susta niin vitusti, niin mä farmaan täällä. Mulla ei ole mitään kiirettä. Aga. Tähän vittu tuolla. Ääni tohottaa, että se 20 000 sielun vekoten tohon seinään, että se aukeaa. Mikä? Be wary of giant. Excuse me. Kiva ambussipaikka, hei. What? Ambush. No, no. Tunnistin heti noiden mömmöjen ton pään tästä maasta. Soul of Nameless Soldier.
Joo. Eikö tossa? Tonne multa on jääny vissi jotain, kun tuo hehkuu jotain. Joo, solfo. En kyllä tiedä miten tonne pääsee, mutta en haluakaan tietää vielä. Tähän tuon lukee. Älä syö puu minua, kiitos. Rai weapon. Kähän siinä oikein makoile. Onks toi giantti? Oh. Siellä on joku itemi, minkä mä haluan. No, jos mä koitan kävellä sen ohitte. Veikkaan, et ei ihan onnistu. Saa nähdä. No vittu, sinähän olet hienossa paikkaa. Kahden giantin takaa. No voi vittu! Me taas jotain kamaa sieltäkin. Raadostaa. Hei, mitä vittu me täältä? Elite Knight Armorit. En ole niin varma, ovatko nämä niin hyvät. No, huono, eiku, häh? On ne huonommat kuin minkamat. Joo, on ne huonommat on. Minkä vitun takia se ei toiminut se juttu? Miksi se ei spavnannut minut sieltä? Miksi se spavnasi minut jostain helvetin korvesta? Varmaan sen takia, koska mä en restannut siinä, mutta mä laittasin sen mut... Pitää lähtevästi restata siihen. Sitä täytyykin.
was obvious. He's the red spy. Kuten me sanoin, Sienimaa on ihan paskapaikka. Nää vitu sienihirviöt on ihan perseestä. Neljä tuhat sielua ei oo kiva menettää. Tää vittu ton mossi tekee. Ui vittu! No. Nouse ylös, saatana! Ja nyt me restaan tossa kohtaa, säätänä. Paitsi ensin mikään tappamas noin yhdet ja mikään hakemas sit sen. Ai jaa, tuotte herää nähtävästi. Ja sitten käymme tuossa lepäilemässä, joten me uudestaan nuo pisteet noista ja... I can take this, what? Oh yes, you can, bitch! Mikä vittu toi ääni oli? Kuuliko se neljä? Tuntuu, et Proto taas huutaa niin kovaa, et mitki hajosas. Hetkinen, tää ilmi. Ai. Ja tossa nyt tuli matsu täydellisen kohta kaikki paskaksi. Mikä? What the fuck was that? No just ai, joo! Vittu kun ajat mölyää sinne. Vittu kesky, niin kuulee jos ne lyää. Annan tänä vitun perkele puiset lonkero. Japanilas tentakle monsterit, perkele. Tentakle hyökkää. Ja menetin muuten sit ne kamat just mitä me olin taas saanut aikaisemmin. Heitä nyt se vastaan! Vitut se minun ajo syödä. Me ei jaksa, että jos yksikin tommonen vitun puskamonsteri vielä syö minut kerrankin, niin tää peli tietokoneella ei tää seinä.
Partisan niminen ase tuli. Katotaas. Joku ikinen keihäs. Tässäkin joku ihme kaksipäinen tentakkeli käärmehirviö. Niin on tossakin. Ja tossa on taas tämmönen Giantin raato. Voi helvetti. No enkö hän herättänyt sit yhden? Vittu, tää on mun eka miekka, mikä mä saan parempi kuin tää uusi shikatana. Ui ui ui! Mitä vittu nyt tekee? Vittu, teki mulle joku slowin! Ui! Ei! Kiitos vaan, mut mie menen sun ohitte. Mie en rupee tappelemaan ton kanssa. No eiköhän se vittu sit seuraa minua. No vittu, mä tapaan sen sit hädän. Kuoli. Jaha, se meinaa sitä, että me menen tappaa kaikki ne vitun kiantit. Tupakkatauko. Joo, no niin, takas. Mulla on direktööri sen verran asiaa, että mä nyt ajattelin ruveta sieltä nauhoittamaan omia pätkiä, niin mä tarvitsis tietää, miten helvikä käyttää. Bandicamissa tarvittaa, että miten sä käyttää sitä. Joo. Mulla ei tosiaan semmoinen pöytäkoneessa mikrofoni ole ollenkaan, niin mä en saa siihen hirveen mitään. Mä olin sen hetkeksi aikaa tämän puheen, tämän, mä poistun hetkeksi tästä Teamspeakista. Jop. Jos. Kokeile. Pystykö mä nyt user disconnected from your channel. Ha? Ei pysty sniikkaan. No kyllä, mä tässä sniikkasin puolet sen enkuista. Au. Au. Ai! Huikka, huikka, huikka!
Ai vittu! Kuoli, saatana! Okay. No niin, tulehan se ylös. Juhu! Hey yo, Mr. Giant! Ai vittu! Huikka, huikka, huikka! Jos! Yes! No, Tami, no. Mä tein sen. Minkä? Tapoit sen? Taurus lähti. No niin, hienoa. Vittu vihdoin. Ei tappo just Taurus-demoni, hienoa. No vittu. Kyllä se nyt vähän rupes kyrpiin satana pikkuhiljaa, kun on kuollu niin monta kertaa. Eep. 3 000 sielui tuli siitä. Mun pitäis vielä siitä vitun lohikäärmeestä sen nyt jollain vitun tavalla. Voi vittu, Gianttia 2 noit satanan puumörköi. Ei Giantti, otetaanko matsi? No voi vittu! Huonoin ajoitus ikinä! Kilpiette! Hienoa! Mitä?! Jaa! Vittu et tuli perseestä. Jätkä löi kilven läpi.
Nyt mä saan sen paskan, mä pystyn sun monat toisen pelaajan. Au. Vittu taas tulla olla kyrpä täällä lohikärmen kanssa. No niin herra. Mä en taju mit... Ha? No niin herra Kianti, ota taas uus matsi. Ai vittu! Hui! Elikkä, me pistän tähän videopaussiin ja me farmaan tässä hetken aikana näitä kiantteja. Okei, sit jatketaan taas läpimenemistä. Tää ei sekoile se. Meme. Kahet kiantit pitää vielä tappaa. Mutta sori vaan Mr. Kiantti, mullakin on oikea työkalu. User disconnected from your channel. Jaa, joku läks pois. Matsu läks. Mitäs Matsu? Mikään bossi muu nyt tulee? Ei jumalauta, onko tätä vitu perhone? En tiiä, katotaan. Ja niin hyvät näit ja herrat. Nyt me tapaamme tämän satanan lentävän helikopteri. Meidän siis pitää odottaa, että se laskeutuu alas. Au! No niin, vittu, hieno. Yritäs uudelleen.
Ai joo, ne pystyy väistämään, okei. Hieno. Nyt se laskeutui, hienoa. Vie vähän, vie vähän, vie vähän. Hui hui. Kuoli. Satisfaction. Noniin. Ja sitten katsotaas. Nät on. Oli kyllä rasittava bossi. No mutta joo. Kyllä se kolmannen yrityksen meni. Hei, mitä sinulla on kädessäsi? Watchtower Basement Key. Divine Ember. Howard Bone. Onko Blacksmithi? Okei. Mielenkiintoista.